Noin. No mutta toi... Onks sä ensimmäinen? Juu. Et. Hyi. Ei täältä näe mitään. Mene toiselle puolelle. Just joo. Tonne väliin vaikka. Vähän sinne päin. Vähän vielä sinne päin tää palloja. Ei. No. Oisko tossa kohti? Ui se pettää jalka ihan justiin siitä tuolista. Onks tässä hyvä? Oh. Hei oikeesti nyt sitten. Mä vastasin ennen kuin menet telkkariin päin. Niin. Onks tää hyvä? Mä arvasin. Mä arvasin. Kunhan jalka ei voida verta, niin kaikki on hyvin.